Vastakohdat. Valitse sanan vastakohta. Pysäytä video, jos haluat miettiä. 15 sekunnin päästä näet oikean vastauksen. Esimerkki. Iso, suuri, tilava, pieni. Sanan iso vastakohta on pieni. 1. Varakas. Rikas. Rahaton. Asiakas. Turvallinen. Oikea vastaus. Sanan varakas vastakohta on rahaton. 2. Kohtelias. Töykeä, puhelias, notkea. Ryppyinen. Oikea vastaus. Sanan kohtelias vastakohta on töykeä. 3. Yksityinen. Harvinainen, yleinen, erikoinen. Julkinen. Oikea vastaus. Sanan yksityinen vastakohta on julkinen. 4. Väkevä. Mieto. Helppo. Iloinen. Puhdas. Oikea vastaus. Sanan väkevä vastakohta on mieto. 5. Hyöty. Tappio. Pula. Haitta. Pouta. Oikea vastaus. Sanan hyöty vastakohta on haitta. 6. Voitto. Peli. Roska. Pilvi. Tappio. Oikea vastaus. Sanan voitto vastakohta on tappio. 7. Riita. Sopu. Sota.
tappelu, rauha. Oikea vastaus. Sanan riita vastakohta on sopu. 8. Syrjä. Paikka. Keskus. Sivu. Seura. Oikea vastaus. Sanan syrjä vastakohta on keskus.